Tervehdys Inderes TVn katsojat. Puila julkaisi tänä aamuna tilinpäätösraporttiinsa. Morjesta pöytää, Juha. Morjesta pöytää. Miten Q4 meni omin silmiin? q meillä kasvo myynti vahvasti ja markkinoita nopeammin sekä kokonaismyynti että myös vertailukelpoinen myynti. Se kasvu oli laajaa ja sen suhteen täytyy sanoa, että meni, meni kyllä hyvin ja meidän ihan odotusten mukaisesti, mukaisesti Kannattavuus ei ollut aivan niin hyvää. Meillä on siellä, siellä tuota kuunelosella sisällä muutamia ö, osittain myöskin kertaluontoisia kustannuksia, mutta myöskin ö, liiketoiminnan muissa kustannuksissa ja henkilöstöön liittyvissä kustannuksissa oli nousuja, jotka kohistu kuuneloseen. Mainittakoon tässä, että me ollaan kerrottu, että me muun muassa koulutetaan meidän henkilökuntaa aika paljon. Ja ja tuota, niistä syntyvät kulut näkyy tuossa kuunnelosella. Ne on yksittäiseen neljännekseen liittyviä kustannuksia ja pitkällä aikavälillä laimenee sieltä. No, mallikkaasti meni, kun miettii koko vähittäiskauppaa ja muitakin pörssiyhtiöitä, mitä tuloksia on tullut. Te sanotte, toistatte aina sitä, että halpa pärjää tässäkin suhdanteessa, mutta jos teitä vertaa muihin halpakauppiaihin, niin, niin teidän kasvu oli viime vuonna 97 prosenttia ja vertailukelpoinen kasvu 5,5 prosenttia, niin jos vertailkaa Tokmaniin tai Motonettiin, niin olitte paljon, paljon paremmin pärjä sitten tässä markkinassa. Niin mikä tätä selittää? Tämä taloussuhdanne, ihmiset on tarkempia mitä ostavat, turhaa ei osteta, kalliimpia tällaisia investointihyödykkeen luonteisia tavaroita jätetään ostamatta tai siirretään. Me ei puuilossa myydä näitä. Puuilo on oikea halpakauppa. Suomessa ei ole kovin montaa oikeaa halpakauppaa. Meidän hintataso on vertailun kestävä ja, ja niin kuin tuossa on todettu aiemmin, niin valtaosa 70 prosenttia meidän – kassan lävitte menemistä tuotteista maksaa alle kympin. Ne on tavaroita, mitä tarvitaan päivittäisessä elämässä ja, – ja näin edullisten tuotteiden ostamista, niin ei tarvitse vähentää tai siirtää tuonne – Tuon. Toisaalta me saadaan myös lisää asiakkaita ehkä perinteisiltä toimijoilta johtuen juuri näistä äsken mainitusta meidän kilpailutekijöistä. No. Sitten myyntikatteeseen vaikuttavista näistä private label-tuotteista, niin niiden osuus kasvo tällä tilikaudella taas vahvasti 20 prosenttiin. Kysytään ekaksi, että teillä ei ole omaa suorahankintayksikköä tuolla kaukaa idässä, niin ilmeisesti Suome, Suomestakin käsin näitä pystyy kuitenkin hyvin kasvattamaan. Meillä on erittäin osaavaa ostoorganisaatio ja tekee hyvää työtä ja me ollaan myöskin vahvistettu tässä menneiden vuosien aikana senkin takia, että tämä on meille strategiassa tärkeä asia. Kyllä, pystytään, mutta toisaalta onhan korona-aika ollut vaikea aikaa tässä mielessä ja, on, on, tehty, jouduttu tekemään erityisiä toimenpiteitä tämän toiminnallisuuden ylläpitämiseksi ja oman tuonnin kasvun varmistamiseksi. Nyt onneksi tilanne on helpottanut koronaa ohitte ja me päästään tässä suhteessa sitten, voidaan palata päiväjärjestykseen ja jatkaa tehdasvierailuja sekä, sekä idässä että myöskin Euroopassa ja, ja, tämänkin takia niin näkymä tässä asiassa ja uskokehitykseen niin on kyllä paljon, paljon, vahvempi, mutta kyllä se lähtee siitä, että, että meillä on osaamista, osaamista yhtiöissä ja me pystytään tätä strategista tavoitetta ja, ja työtä niin, niin, kehittämään myöskin. Teillä on tosiaan tavoitteena päästä siihen 30 prosenttiin myynnistä, niin millä aikataululla tähän voitaisiin päästä? On vaikea arvioida, vuodet, on, vuodet ei ole tässä asiassa ja, ja se, että kun puhutaan 30 prosentista, niin onko se kappalemääräinen myynti vai euromääräinen myynti, niin siinäkin on hieman eroa, mutta me ollaan kasvettu aiempina vuosina sellaista prosenttiyksikköä vuodessa. Nyt on, on saatu, saatu vähän tuota, laitettu lisää vauhtia siihen ja keskimääräinen kasvu tällä hetkellä on se noin 1,4 prosenttiyksikköä viiden vuoden aikana. Sanoisko, että tällä tiellä me jatketaan ja se 30 prosenttia tulee sille meillä ei tällä hetkellä ole vuotta, mutta, mutta ei ole mitään syytä olettaa, etteikö me tulla sitä tavoitetta saavuttamaan tässä tulevien vuosien aikana. Hyvä. Sitten kerro, että tuossa jo aiemmin, että tällä tilikaudella niin avataan viisi uutta myymälää ja viime vuonna avattiin vain kolme uutta myymälää, niin selvästi kiihdytätte tahtia, niin mikä tässä on taustalla? No, tämä aika antaa meille mahdollisuuksia, kuten tässä on kerrottu, niin suhteellinen kilpailukyky halpakaupoilla ja kaupoilla, jotka myyvät edullista tavaraa, niin on, on parempi. Tässä on myös ajotuksellisuutta. Moni kauppaneuvottelu saattaa alkaa jo tai saattaa ottaa pitkän aikaa. Tässä pitää olla maltillinen tässä asiassa ja näissä asioissa myöskin. Ja neuvottelut monesti on tosiaan kestää pitkään. Joitain näistä, mitä tänäkin vuonna nyt avataan, niin näistä on työt aloitettu jo kaksi vuotta tai jopa aiemminkin. Eli tässä on tällaista niin ajotuksellisuutta myöskin mutta kyllä on nähtävissä myös se, että, että mitä tuossa mainitsinkin tuossa aiemmassa tulosjulkistuksessa tänään, että, että puilohan käyttää myös ja pystyy myös avaamaan kaupoja vanhoihin liiketiloihin ja me ollaan tässä myös joustava toimija, niin ollaan löydetty hyviä paikkoja ehkä nyt tässä ajassa vähän paremmin ja tuota, näin, mutta näistä asioista se koostuu. Me ollaan kerrottu, että keskimäärin neljä – kolmesta neljä uutta myymällä per vuosi ja tänä vuonna me tullaan tekemään nyt ainakin viisi, ellei enemmänkin ja tuota, myös ensi vuosi näyttää varsin hyvältä. No. Siirrytään sitten teidän ohjaistukseen. Nyt ohjaistatte vuoden tai tilikauden 2023 liikevaihdon kasvavan ja tämän oikaistun epitaliikevoiton kasvavan. Viime vuonnahan teillä oli sitten vuoden aikana teitte lisäyksen, että ei päästä ihan näihin taloudellisten tavoitteiden mukaisiin 10 prosentin liikevaihdon kasvuihin, mutta nyt sitä lisäystä ei tehty, niin ilmeisesti tänä vuonna niin tuo ohjeistus on vielä pitää ihan kutinsa, vaikka mentäisikin yli 10 prosentin kasvun. Tässä ajassa on epävarmuustekijöitä tavallista enemmän ja, ja tuota, tuota näin on mahdollista, mutta me sitten tullaan ulos, jos tilanne näyttää siltä ja, myynnin kehitys ja, tuloskehitys näyttää siltä, että on tarpeellista ohjeistusta tarkentaa, mutta tilikausi on varsin nuoria ja ollaan viisampia tuossa kesän jälkeen. Te olette varsin luottavaisia kuitenkin. Eli ehdottomasti. Meillä tulee ennätysmäärä uusia myymältä tänä vuonna ja osa niistä avataan nyt tässä alkuvuoden aikana ja loput sitten loppuvuoden aikana ja kokonaismyyntiä hänen tulee kasvattavaan voimakkaasti ja tuota, se on myös osoitus siitä, että emme näe sellaisia uhkakuvia meidän tulevaisuudessa, että meidän kannattaisi tätä kauppojen avaamisen kehitystä nyt tässä erityisesti jarruttua päinvastoin. Mitäs sitten? Tiedän, että ennusta säätä, mutta, mutta viime vuonnahan se kuikka sen tulos oli tosi huono, kun huhtikuussa oli vielä lunta niin nyt vielä näyttää ulkona olevan lunta, niin. niin, niin. Jos miettii sitä, että koska niiden lumien pitäisi sulaa, että teidän sesonki ei mene pieleen ja onko teillä vielä varastossa talvituotteita myynnissä vai myydäänkö niiden suhteen jo ei ole. No mitä talvituotteisiin tulee, niin kyllä niistä on, niistä on ilmat pois. Eli tuota, ei niitä, niitä ei enää juurikaan myydä ja sieltä meillä ei ole jäänyt tavanomaista enempää tavaraa myymättä. Osa on loppu ja ne mitä jäi, niin on hyvin pieniä tällaisia tyypillisiä määriä. Kyllähän me kauppia toivotaan, että kevät tulisi ajallaan ja kesä tulisi ajallaan ja talvi tulisi ajallaan ja näin. Mutta tuota, vuodet jo ole veljiä. Viime vuonna kevät tuli myöhään ja meille huhtikuu oli vaikea, mutta toisaalta sitten tuli toukokuu ja kesäkuu ja myynti kävi hyvin ja se paikka sen huonon, huonon, huhtikuun. Meillähän tietysti huhtikuu tulee liittyy tuohon kuukkuu kuu ja tuota, semmoista niin vertailtavuutta tai mitattavuutta ehkä haittaa verrattuna joihinkin toisiin alan toimijoihin. Sanoisiko, että kun päästään tuonne kesän yli, niin nähdään, miten alkuvuosi on mennyt. Me ei olla sillä tavalla se onkin riippuvaisessa bisneksessä kuitenkin, vaikka ne meihin vaikuttaakin toki. Kevät ja, ja, ja talven, kevään tuleminen ja talven tuleminen, niin siinä on kaupallista merkitystä, mutta ei ne meille kriisiä aiheuta. Viime vuosi osoitti sen. Joo, ja, ja isossa kuvassa yksi kuukausi on aika Juuri pieni Juuri näin. Kiitos ihan haastattelusta. Kiitos.